kulkuoikeusprofiililla voidaan hallita eri käyttäjäryhmien kulkuoikeuksia helposti ja yksinkertaisesti. Esimerkiksi huolto- tai toimistotyöntekijöille voidaan luoda omat kulkuoikeusprofiilit asiakkaan tarpeiden mukaisesti. Jos luodaan kulkuoikeusprofiili vaikka toimistotyöntekijöille, uuden henkilön saapuessa ei tarvitse miettiä, mitä kulkuoikeuksia hän tarvitsee, vaan avaimelle voidaan jakaa toimenkuvaa vastaava kulkuoikeusprofiili. Voit hallinnoida kulkuoikeusprofiileja järjestelmävalikon kautta valitsemalla kulkuoikeusprofiilit. Valitse Luo uusia. Anna kulkuoikeusprofiilille kuvaava nimi. Profiilit ovat aakkosjärjestyksessä listanäkymässä, joten voit tarvittaessa lisätä järjestysnumeron nimen alkuun. Voit kirjoittaa lisätietoja profiilista kuvauskenttään. Voit myös vaihtaa kulkuoikeusprofiilin eri toimialueelle ja määrittää voimassaoloajan pidennyksen, mikäli sen halutaan olevan eri kuin avaimen. Luokittelun avulla voit lisätä erilaisia merkintöjä, joita voi käyttää hakukriteereinä. Paina tallenna ja näet nyt yhteenvedon luodusta kulkuoikeusprofiilista. Voit vielä palata muuttamaan tietoja muokkaa painikkeesta. Yritykselle kannattaa luoda sisäinen ohjeistus kenttien käytöstä, jotta järjestelmä rakentuu johdonmukaisesti. Mene kulkuoikeudet välilehdelle ja valitse muokkaa. Mikäli kyseessä on lukkoryhmälukosto, voit lisätä yksittäisten lukkojen lisäksi myös lukkoryhmiä. Jos käytät lukkoryhmiä, sen sisältämiä yksittäisiä lukkoja ei tarvitse lisätä erikseen. Tähän kulkuoikeusprofiiliin lisätään yksittäinen sallittu lukko. Valitse Lisää lukot. Lisää haluamasi lukot. Paina OK ja tallenna. Paina takaisin kulkuoikeusprofiilihakuun, jolloin näet luomasi kulkuoikeusprofiilin. Voit muokata olemassa olevaa kulkuoikeusprofiilia valitsemalla Muokkaa. Kun olet tallentanut muutokset, jokaiselle avaimelle, jolle kulkuoikeusprofiili on jaettu, lähetetään etäpäivitys.